aloitamme. Juha Jyrkäs, tervetuloa tänne Kirjakorttelin yöhön. Kiitoksia. Nyt ollaan varsin suuren tapahtuman äärellä, aivan hilkulla. On tulossa Rauni, länsisuomalainen kansan eepos. Mikä on sen kirjan tarinan alkujuuri? Miten sitä lähestyisit? Raunihan lähti siitä, että tuossa 2022 keväällä niin satuin lukemaan kaiken näköisiä kirjoituksia siitä, että Kalevala olisi varastettu niin kuin karjalaisilta, että karjalaisaktivistien toimesta. Ja mä olin itse justiinsa noita pohjois-pohjalaisia runoja tutkinut silloin Väinämöisestä. Että siis ihan ne samoja tapahtumia, mitkä on niin Lönnrot käyttänyt pohjana Kalevalassa. Ja vähän silleen niin kuin epäuskoisena mietin, että kukahan tässä nyt on ja keneltä. Ja toki siis niin kuin sanotaan silleen, että mä ymmärrän sen niin kuin karjalaisten tämän kiukuttelun siitä, että just, että kyllähän heillä on niin kuin siinä tavallaan syytä, koska niin kuin Vienan Karjalastahan on kerätty esimerkiksi Sampo-aiheet sun muut, ja tavallaan, että siellä on niin kuin iso osa sitä osastoa, mutta tavallaan sitten, että se keskustelu, millä sitä lähdettiin käymään, tai mikä oli pikemminkin huutaminen ja äyääminen, niin se on mun mielestä väärä tapa. Niin mä en siitä oikein hirveämmin välittänyt. Mutta siinä oli kuitenkin sitten se, että kun mä vähän aikaa seurasin sitä, että mä en siis itse osallistunut millään tapaa, vaan halusin vaan katsoa, että mihin tämä niinku johtaa. Niin sitten se jotenkin niinku väänsi mun pään siihen asentoon, että mitä itse asiassa niinku lännestä on kerätty ja mitä on Länsi-Suomesta tallessa. Ja rupesin sitten vähän tutkimaan itse asioita. Ja kun tää ei ollut mikään semmoinen, että nyt minä päätän tehdä Länsi-Suomelle oman kansan eepoksen, vaan se oli semmoinen, että mä ensin rupesin vaan niinku mielenkiinnosta katsomaan. Ja ajattelin sille, että okei, munkin on ehkä niinku sivistettävä itse, että jos mä tapaan karjalaisaktivistin joskus ja joudun keskustelemaan, niin mä haluan näyttää daijulta. Mun täytyy tietää, niin mistä puhutaan. Ja sitten se jotenkin niin yhtäkkiä mä huomasin, että mä oon ruvennut ihan itekseni yhdistelemään kaikkea tekstejä yhteen. Ja sitten tavallaan se niin jotenkin, että mä olin niin tavallaan tekemässä sitä jo ennen kuin se päätös oli tullut. Sitten vaan kustantajan eli salakirjojen toimitusjohtajan Jon Hellströmin kanssa keskusteltiin aiheesta Hämeen keskiaikamarkkinoilla punaviinilasillisen ääressä. Ja sitten siinä niin päätettiin siellä Vanajaveden rannalla, että perkele tehdään tämmöinen teos. Ja sitten se oli vaan, että tajutin, että okei, että 3 vuotta mulla tulee sitten ole ihan helvetisti duunia. Mutta tämä on se, millä tätä lähdettiin tekemään. Kyllä, ja nythän kirja ymmärtääkseni se on painettu, se on painosta tulemaisillaan saataville. Eikö tämä ole tilanne tällä hetkellä, että painotuote on jossakin ilmeisesti jo olemassa? Joo, kyllä. Että se ihan niin kuin näillä näppäimillä tulee painosta. Että siinä on pientä viivästymistä tullut sen takia, koska siis se on korupainos ja mahdollisimman näyttävä. Että jos semmoisen esimerkiksi niin pokkarilärpäkkeen painottaisi, niin semmoinenhan tulee 2 viikossa. Mutta nyt sitten kun se on nyt kun se on kuitenkin kovakantinen ja tämmöinen niin korupainos, niin siinä sen takia kestää pisemmän aikaa. Sä oot kerännyt, koonnut ja toimittanut. Kuinka haastavaa tai kuinka helppoa on ollut kerätä tämä kokonaisuus? Lähtikö se syntymään jotenkin luontevasti, että mitä kaikki siihen ainakin kuuluu ja mitä siihen ehkä kuuluu, ja sitten yllättäen, että tämmöinenkin sinne kuuluu? No joo, kyllähän siinä siis monta vaihetta oli, että ensimmäinen vuosi meni oikeastaan sillä, että mä vaan ihmettelin ja lumouduin ja liikutuin niiden kaikkien runojen ääressä. Ja tavallaan sitten, koska ne kaikkihan on siis mun mielestä jotain niin kuin aivan sairaan siistiä, mitä on Länsi-Suomesta kerätty, niin mun piti niitä päätöksiä ruveta sitten jossain vaiheessa tekemään. Et niin jo, että tästä niin oikeasti kirjakin pitäisi saada tehtyä. Niin sitten mä sitten otin sen lähtökohdaksi, että nämä isot eeppiset runot, just niin kuin Piispa Henrikin surmavirsi, Elinan surma, Ritvalan Helkavirret, Tapanin virsi, Westman Viikin laulu ja sitten mitäs muita, Karl Herttuan runo ja kaikki nämä tämmöiset
niin tunnetuimmat. Sitten mä löysin vähemmän tunnettuja semmosia isoja tekstejä. Niin mä otin, että ne on semmoinen lähtökohta. Ja sitten tavallaan kun siitähän olisi toki voinut niin kuin, tavallaan vähän niin kuin, todella kovaa luovaa vapautta käyttäen, niin tehdä semmoisen yhtenäisen ison epoksen niin kuin Kalevala. Mutta jotenkin se ei tuntunut hyvältä ajatukselta, kun tavallaan kun niitä tasavahvoja niin kuin yksittäisiä kovia tarinoita on paljon runomuodossa kerrottu Länsi-Suomessa. Niin mä mietin, että sittenhän on ehkä niin kuin viisaampi ratkaisu se, että miten on Canterburin tarinoita, Decamerone, 1001 yön tarinat. Että on yksi kehyskertomus, minkä ympärillä on hirveästi tarinoita. Ja sitä kautta voi pysytellä samalla uskollisena alkuperäisille kansanrunoille. Ja sitten tavallaan niin siinä on helppokin tehdä niin silleen, että on se yksi tarina, mihin keskittyy kutakin virttä tehdessä. Ja siis sana virsihän on siis alun pitäen tarkoittanut Kalevala-mittaista runolaulua, että sen kirkollisen merkityksen se on vasta uskonpuhdistuksen myötä saanut. Niin mä oon ollut tosi rehellinen alkuperäiselle kansanrunolle, että mitä se on halunnut kertoa. Ja sitten silleen mä kokosin sitten Raunia. Mutta kyllähän siihen sitten tuli niinku ihan loppuvaiheessakin tuli sitten, että kun mä niinku olin niinku kuvitellut, että nyt tää oli niinku rakentunut täydelliseksi ja tälleen, että mulla on tässä nyt kaikkia. Mutta sitten mä tajusin, että siitä puuttui vielä jonkin verran runosäkeitä, kun siis 12 078 runosäettä oli vanhassa Kalevalassa, niin tämähän oli tietenkin lyötävä, koska kaikki edelliset pitää lyödä. Ikinä ei saa vetää pienemmällä, aina pitää vetää isommalla, kun lähdetään menestymään. Niin mulla oli siinä vähän, että mistä mä löydän tekstiin, mutta sitten Nikolaus Ruususen keräämästä materiaalista, mikä on sen, mikä ei ole Suomen kansan vanhoissa runoissa, mikä on kuitenkin kerätty, niin sieltä löytyi muun muassa yksi hieno kanteleensoittokohtaus, joka tapahtuu Tyrväällä. Eli täällä, missä olemme juuri aikaa keskustelemassa, niin se oli semmoinen, että tämä nyt ainakin ehdottomasti täytyy tähän laittaa messiin. Ja löytyy sitten myös kaikkea muutakin semmoista, niin kuin ihan siinä niin kuin siis yli viime metreillä, niin sieltä tuli sitten niin kuin just se 12 200 ja ylitten, niin vanha Kalevala on lyöty. Niin mutta joo, mielenkiintoinen matka kaikin puolin ja semmoinen, missä niin kuin ennen kaikkea niin kuin koen, että itse siinä niin kuin enemmän se niin kuin oppilas oli, että siinä niin kuin itsekin oppii ihan hirveästi ja sillä niin kuin, että se on niin kuin opettavainen tärkeä matka kaikin puolin ollut. Sulla ylipäätään ei ole niin kuin päätä huimannut tarttua suuriin aiheisiin ja tehdä isoja juttuja. Se on selvästi sun omaa eetosta, että kun tehdään isosti. Ja tämähän on nyt niin kuin aika huikea juttu, että olet päättänyt tehdä ja tehnyt länsi-suomalaisen kansanepoksen. Ja ei sitä oikein kukaan muu voi tehdä enää niin kuin ainakaan lähivuosikymmeninä, että se on nyt tehty. Ja mä oon saanut tirkistellä tätä teosta, niin sä oot tehnyt se erittäin hienosti. Mikä sut on tähän valmistanut? Kulkenut pitkän matkan tähän päivään, että ikään kuin oot elänyt elämän, että oot voinut kirjoittaa tai koota, toimittaa tämän teoksen. Mihin sun perustuu osaaminen, taito tässä asiassa? No niin, mitähän tää nyt vastaisi? No tavallaan se, että tää oli vaan semmonen, että oikeastaan asiat meni aika luonnollisesti, että ne kehittyy omalla painollaan. Että mä vähän oikeastaan itsekin yllätyin, että mä oon vaan tekemässä tämmöistä, mutta tavallaan sitten kun mä tajusin just siinä, että mikä tää juttu on, ja just siinä kohtaa, kun kustantajan kanssa puhuttiin, niin siinä kohtaa tuli sitten se, Punaviininäkin toki oli osansa vaikuttamassa, niin totesin, että tämä on tosiaan viimeksi 1800-luvulla Suomessa jotain näin, niin se on tehty. Silloin sitä ei tehdä pienellä, vaan se pitää vetää niin liepeät auki kuin mahdollista ja niin isosti kuin mahdollista, koska tähän muuten ei ole vaihtoehtoa. Ja sitten silleen, että se oli oikeastaan silleen hyvä, ja semmoinen, että mulla on ihan henkilökohtaisesti se, että mä aina haluan, mulla on aina sellainen tietty mahtiponttisuus ja isot asiat kiinnostanut. Niin tämä oli sellainen luonteva jatko oikeastaan sille. Ja sen siis mua ärsyttää suomalaisessa keskustelukulttuurissa se, että heti jos joku menestyy tai luulee olevansa jotakin,
tulee tämmöistä, niin aletaan mössöttää heti, että onko tämä jotain suuruuden hulluutta. Niin mä heitän siihen takaisin, että suomalaisten ison ongelma on pienuuden hulluus. Että yritetään olla vaatimattomia, olla tekemättä mitään. Ja sitten tavallaan se antaa etuoikeuden haukkua kaikkea muitakin ja pienentää kaikkea muitakin, kun itsekään ei osaa mitään. Et mikä on tämmöinen, eihän tälleen saa olla. Siis se on ihan surkea tie. Ja sitten tavallaan sitä, että mitä enemmän tässä on elänyt ja tehnyt asioita niin vuosi vuodelta, niin sen vähemmän mua enää kiinnostaa tuommoiset muiden asenteet. Et sitä enemmän, että tämä on isoin juttu tähän asti, mitä on tehnyt, mutta mulla on kuulkaa tiedossa vielä isompia juttuja. Et sillä, että mitä vanhemmaksi mä tuun, niin sen isompaa hommaa tulee olemaan, että vitun pienuuden hulluudelle. Sä oot tässä kirjassa myöskin asettunut itse pitkän jatkumon osaksi, ikään kuin viimeisimmäksi lenkiksi. Onko tämän kirjan tekeminen jotenkin synnyttänyt sellaisia outoja tuntemuksia, jotakin vähän semmoisia ihmeenomaisia tuntemuksia, että Jumalan kautta, että mä tein tätä samaa kuin teki jotkut kauan sitten? Siis kieltämättä on kyllä. Ja tavallaan semmoinen no siis tämmöisiä juttuja, että kun mä oon silleen osannut lukea ja kirjoittaa omin päiten jo 5-vuotiaana. Mua ei ole kukaan opettanut. Et mä olen vaan tyylin akuankkaa lukemalla oppinut ne. Ja siis tietenkin, koska mullehan on aina luettu ja äiti on tehnyt silleen kivasti, että on aina sormella näyttänyt, missä mennään, niin jotenkin ne hassut hämähäkit siellä muuttuu jossain kohtaa kirjaimiksi. Niin mä muistan ihan ala-asteen ekalla, kun muut opettelee vasta kirjaimia. Ja siellä oli sitten kaikkea G:tä sun muuta, missä käytiin kaikkea just siellä oli Runeberg ja sun muuta. Ja sitten kun mähän siis osasin lukea jo silloin tietenkin. Ja sitten tajusin sille, että nämä on jotain Suomen historian suuria ihmisiä. Meidän ala-asteen opettajille, että se innostui puhumaan varsinkin Aleksis Kivestä paljon. Monien muiden mielestä se oli aivan täysin tylsää, mutta mä kuuntelin ihan lomautuneena. Niin silleen mä mietin silloin, että voisiko musta tulla jotain samanlaista. Ja samaan aikaan, kun myöhemmin kun mä aloin opiskella suomen sukuisia kieliä, niin sitten silleen jossain kohtaa mä mietin, että ollaanko tässä tehdäänkö samaa hommaa, mitä tyyliin Castrén teki aikoinaan. Ja tälleen näin. Ja sitten silleen, että kyllä mä näitä on miettinyt, mutta sitten oikeastaan vasta siinä kohtaa, kun Rauni alkoi, se työ alkoi olemaan valmis. Ja mä aloin itsekin nähdä, että miten ihan helvetin kova juttu tästä on tulossa. Niin silloin mä tajusin, että nyt mä olen asettunut tähän samaan jatkumoon. Ja tavallaan, että siinä piti 44 vuotta kasvaa tullakseen siksi ihmiseksi, mikä tavallaan oli ehkä siemenet kylvetty ehkä jo aikoja sitten, mutta se vaati tavallaan sen hetken, että päästiin siihen. Ja mitä sitä sanoin, niin takit liuottaen mennään, että kyllä tässä ollaan Lönnruutin, Gottlundin sun muiden jatkumossa ollaan ja vielä vahvemmin, että tää on vasta alkanut tää työ, että enemmän on vielä tulossa. Tämä on mitä ilmeisimmin sellainen teos, joka täytyy omistaa. Anna tähän loppuun vielä käytännön ohje, että miten tämän kirjan saa ensitilassa halukas käsinsä. Joo, eli se on aika yksinkertainen, että tällä haava mikä on nyt tilanne, niin menkää Kustantamon eli salakirjojen nettikauppaan, salakirjat.net. Siellä on Raunin ennakkotilaus, niin sinne vaan niin tilaukset vetämään. Se on varmin tapa saada kirja käsinsä sitten heti, kun se sitten sieltä tulee sitten painotalosta, että toivon mukaan jo ensi viikolla, mutta tietenkään varmaksi ei voi sanoa, mutta se riippuu sieltä painotalosta, mutta ensi viikolla kuitenkin veikkaisin sanoa, mutta salakirjojen nettikauppaa ja sinne vaan niin ennakkotilausta vetämään, että siellä on linkit ja ohjeet annettu, niin kannattaa tilata saman tien koko suvulle kerralla, niin saadaan kirjaa liikkeelle. Kiitos, näin toimikaamme. Kiitos Juha Jyrkäs. Kiitoksia.